tammikuun 4. päivä 1994 ja haastateltavana on Eino Virtanen. Lähdetäänkö liikkeelle näistä kysymyspatterin alkupäistä? Anna mennä vaan, mä en tuu väliin ennen kuin sit joskus vähän myöhemmin. Okei. 10.12.25. Ja mun vanhemmat oli, isä oli konemestari. Äidin puolelta oli paljon musiikki-ihmisiä, ne kuuluivat esimerkiksi, koko sisarusparvi kuului silloin itsenäisyyden alkuaikoina niin sanottuun valtiopäiväkuoroon, jonne ihan mämmipäät ei edes päässyt. Sitten äidin puolelta suvussa oli Koskelat, jossa ehkä tunnetuin jatsmaailmassa oli Aarre Koskela, se on mun serkkupoikani. Ja siinä oli myöskin Sinikka Koskela, joka oli oopperassa hyvin pitkään sopraanona. Että nämä oli ne itse asiassa ne musiikkikytkennät, mitä siinä oli. Isän puolelta ei ollut mitään tällaisia musiikkikytkentöjä. Sisaruksia mulla ei ollutkaan, mä olin ainoa. Ja mä aloitin 13-vuotiaana ja soittimena oli trumpetti. Ja itse asiassa se vaan ajautui siihen, kun mä kuulin trumpetin soittoa. Silloin oli tämmöisiä kuin Erkki Ahvo ja Tauno Kukko ja mitä niitä oli, kaiken näköisiä. Kukko opetti mua alkuun ja mä edistyin ihan siedettävästi. Soitettiin tietysti arvaania, niin kuin kaikki siihen aikaan trumpetistit soitti, se oli Raamattu. Ja jats astui itse asiassa kuvaan, lähinnä tämmöinen swing jats, heti ihan alkuvaiheessa jo koulussa. Suomalainen normaali lyseo, koska siellä oli, me soitettiin paljon yhdessä Sami Ahokkaan ja Åke Granholm ja Ilpo Aarnio, Ilppo Aarnio. Ja ketäs siinä oli? Saarinen oli joku, Eero Saarinen niminen kaveri soitti bassoa. Ja joka tapauksessa se oli ensimmäinen bändi. Ja siinä se oli Kalevala Boys. Ja se johtui siitä, että siinä rummus luki Kalevalas. Ja se oli vielä C-llä kirjoitettu. Ja sehän sisäsi sen aikaista jatsia. Lähinnä mä muistan Ellingtonin, Mood Indigon ja Karavaanin ja niitä, jotka nyt on evergreenejä ollut, vaikka ne oli jo silloin evergreenejä. Ja jos ajatellaan niitä, että jotka vaikutti hyvin paljon siihen alkuaikaan, niin oli tietysti tuo Ahokkaan Sami ja tuota Åke, jotka soittivat sointuinstrumenttia, ja sehän on aina, ja Åkehän oli semmoinen elävä sanakirja kaikesta, mitä vaan ylipäätään. Se, jos tuli joku melodia, niin se osasi tietysti siihen sanat. Joo. Sitten se osasi tietysti siihen myöskin tuota alkuperäisen sävellajin ja tuota, säveltäjät ja kaikki tällaiset, että nämähän on niitä sellaisia vaikuttajia, jotka tuli voimakkaasti mukaan siihen. Sitten käytiin tekemässä välillä oikein tehokkaasti Suur-Suomea. Ja siellä sinä aikana, sen sodan aikana, niin mä soitin aika paljon erilaisissa joukoissa, Karhumäen radiossa ja sitten Olli Hämeen kanssa, Olli Hämäläinen. Niin sodan aikanakin me pidettiin jameja hänen kotonaan. Ja siinä yhteydessä sitten tietysti tuli kaiken näköisiä kuvia. Sitten tuli Kalevi Hartin bändi, jossa soitti Heikki Tiiainen klarinettia. Hartti tietysti itse pianoa. Sitten oli Harri Kruun, tämmöinen sokea rumpali. Ilppo Aarnio soitti yhdessä vaiheessa bassoa. Sitten oli Sami Ahokas
kitara ja minä trumpetti. Tällä. Niin ja Heikki Tiijainen, sen mä taisin mainita. Joo. Heikki oli klarinetissa ja onko se parempi? Joo, nyt menee vähän enemmän siis. Joo, Heikki Tiijainen Ja näähän tietysti aina se kaveripiiri siinä ympärillä vaikutti. Ainoa mikä tuli vähän moderniksi, kun Kalevi oli semmoinen, sanottiin Galevi-hartiksi, kun se soitti aina G-duurissa ja niin tuli A-duuri B-miehille tutuiksi aika paljon. Ja sehän soitti Summertimeinkin väliosa muistaakseni. Ja tällaista, sanoisin kuin vapautta siinä oli paljon. Sieltä mut sitten kalastettiin mukaan, kun mä rupesin käymään erilaisissa bändeissä keikoilla. Siihen aikaan oli hirmu yleistä, että mentiin vikarioimaan kaiken näköisiä bändejä. Mm-hmm. Koskimaata, Talgreenia, Manuelin bändissä ja niin poispäin. Niin silloin oli heti sodan jälkeen oli big bändejä. Niin sitten mä tulin tuohon O-Hämeen big bändiin. Mitä meitä oli 14 silloin. Oliko se Olli silloin vielä rumpaa? Olli soitti rumpuja. Joo. Ja sitten Big Band hajosi ja sitten tuli kvintetti, jossa oli Valtolaitinen, Olli soitti bassoa, Granholmin Ookke, sitten Bianca Rehn tuli rumpuihin Lehtosen Benan jälkeen. Pentti Lehtonen oli semmoinen kitaristi, joka soitti aika idukkaasti rumpuja. No joka tapauksessa tällä porukalla sitten jatkettiin ja minkälaista kodin vaikutusta esimerkiksi aloittamiseen ei ollut muuta kuin, että ne sieti sitä harjoittamista. Mm. Ja kotipiirin suhde jatsiin oli täysin nolla, ne ei varmaan edes tiennyt mitä se on, mikä on. Sä soitit kotona sitä Arbaania. Arbaania ja sitten Liirum Laarumia, niin kuin kaikki, kaikki soittaa. Ja. Niin, ja sitten erilaisia melodioita ja niihin kuuluvia. Ihan, niin kuin toi on hyvin sanottu aikoinaan, toi Rannikon Seppo, turhanpäiväisiä. Niin. No, niitä soitettiin kovaa ja korkealta. Ja ensimmäinen soitin oli Erkki Ahon kornetti, jonka mä sain jollain konstilla. Mä muistan vielä hyvin, kun mä menin sitten ensimmäiselle tunnille, niin tuon Kukon luo, Tauno Kukko oli mun opettajani, ensimmäinen opettajani, niin Tauno Kukko sanoi, että tämä näyttää vähän kummalliselta kuin siinä kornetti. Kato, kun siinä oli, se oli hieno torvi, se oli Holtonin torvi, jossa oli, se oli sekä A-trumpetti että B-trumpetti. Ja mä olin pistänyt niitä byykeleitä noin, että se näytti kivalta. Mistä semmoinen poikainen mitään tietää. Niin. Ja sitten siellä oli, se oli itse asiassa ihan pielessä oleva soitin. Mutta sitten kun siihen pantiin oikeat byykelit, niin siinä sehän rupesi kuulostamaan komeelta. Ja sitten mä sain myöhemmin ostettua trumpetin Westerlundilta ja se olikin pitkään mukana. Se oli sikäli erikoinen, että se oli ainoa soitin täällä, jossa ei ollut käännetty sitä lokstykin reunaa, vaan se oli avoin. Sillä pystyi soittamaan komeeta kanttileeneen. Se oli vähän paksumpaa ja se, niin kuin se kello väreili koko ajan. Siitä lähti tavattoman hieno ääni. Se oli arka sitten myöskin kolhuille. No, juu, mutta eihän sellaisia arvoja sinneitä kolhittu. Sulla oli oikein laatikko siihen. Joo, no siihenhän oli kaikki mahdollista. Ensimmäinen menikin rikki lopullisesti sillä lailla se kornetti, että jalkas linttas. Mä asun Käpylässä ja talvi, jota inhoan syvästi, niin se oli pussissa ja se jäi Peffanolle tuossa siihen trallin viereen. Kun mä sen Mirssille vein, niin Mirss sanoi, että luovuta. Ei voi tehdä enää mitään. Ei onnistu, joo. Joo, hinnoista mä en muista mitään muuta kuin sen, että se ensimmäinen trumpetti, siis tää, jossa ei lokstykiä ollut käännetty, niin se oli Westerlundille ja se maksoi 5000 markkaa
mikä oli ilmeisesti siihen aikaan paljon rahaa. Joo. Mulla on semmoinen muuntotaulukko, mä kaivan sen sitten esille. Sen täytyy olla aika arvokas. Se oli tšekkoslovakialainen soitin, koska siihen aikaan ei sano amerikkalaisia soittimia. Tauno Kukolla oli Oldsia, mä aina ajattelin, että kun sais joskus kuulla. Tää oli hopean värinen. Se on todennäköisesti ollut Hytlä. Ei se ollut Hytlä, sen mä muistasin, mutta tšekkoslovakialainen. Ja sitten mä soitin joka päivä, tuntikausia. Eli että viikossa niitä kertyi sentään aika paljon. Ja trumpetin soitto on sellaista, että se ei ole oikeastaan semmoinen oman treenauksen soitin, vaan siinä täytyy olla ainakin alkuun täytyy olla joku, joka antaa aloitteen. Ja että se menee nyt suurin piirtein sinne päin. Mullakin tuli tiettyjä ansetsivirheitä, jotka mä jouduin maksamaan sitten myöhemmin purkamalla koko ja lähtemällä uudestaan alusta, joka oli kova siihen aikaan. Mä olin ammattimuusikko, niin se oli kova keikka. Vaikutteita ei saanut levyiltä, koska ei ollut edes levysoitinta silloin, kun aloitin. Eikä se oli siis semmoinen, vain rikkailla oli levysoitin. Mulla ei ollut kavereita yhtään, jolla olisi ollut levysoitin. Sitten oli konsertteja. Al Manuel ja hänen supervalio erikois ja niin edespäin orkesterinsa piti sitten erilaisten filmien yhteydessä. Silloin elokuvateatterissa soitti elävä bändi ennen sitä esitystä joku Nights in Rio tai joku tämmöinen oli, niin silloin oli. Muistan aina, teki lähtemättömän vaikutuksen, kun Al Manuel sinisessä takissaan johti pitkällä puikolla. En ymmärtänyt sen johtamisen merkitystä, mutta joka johti joka tapauksessa. Ja sitten oli Erkki Aho, toinen, jolla oli tämmöinen big bandi siihen aikaan, jossa itse asiassa soitti ihan samat kaverit. Mm. Et ne juoksivat ne oli ammattimuusikoita. Sitten oli jameja ja tiettyjä henkilöitä, joilla oli jotakin. Sellainen oli Leroy Wikström, joka asui siihen aikaan Kaivopuistossa. Leroy Wikströmillä ja sittemmin, kun Ookeen tutustuin, niin Ookella oli myöskin gramofoni. Ja siellä kuultiin paljon, siis Granholmin Ookella, ja siellä kuultiin paljon levyjä. Ja sitten se joukko siinä ympärillä, niin tietysti vaikutti. Ja mitä tuli tyyleihin, niin siihen aikaan se oli pelkkä, se oli swing-tyylistä musiikkia. Ei siinä ollut muita vaihtoehtoja kevyellä puolella, koska sitten oli tämä hikiä puoli. Me sanottiin sitä hikiäksi, siihen kuului kaikki tangot ne, jotka kävi tuolla maaseudulla erilaisilla keikkoilla. Me oltiin koululaisbändi, ylioppilasbändi sitten myöhemmin. Harjoitusmahdollisuuksia oli, ensimmäiset harjoitusmahdollisuudet käytiin Kalevi Hartin kotona. Se oli varmaan kova paikka naapureille, mutta Pietarin kadulla, joo. Asuisin samassa talossa, mutta en koskaan uskaltanut mennä moikkaamaan. Kuuntelin vaan siellä omassa kämässä. Se alkoi aina se harjoitus siihen, että Hilja Hartti tuli ja sanoi, että eikö Eino voisi vaikuttaa millään lailla tuon Kalevin tupakointiin, kun kaikki on niin harmaat. Se oli täysin epätoivoinen tilaisuus. Ja Kalevi, joka ei osannut, se olisi osannut johtaa, ei mitään. Niin. Se oli erikoinen kaveri, se harhaili vaan koko ajan. Se pantiin puoliväkisin sitten istumaan pianon viereen. Joo. No ja tämmöistä täällä. Ja sovituksia ei varsinaisesti silloin ollut siinä Kalevi Hartti aikana, vaan ne oli sopimuksia. Soitettiin tommosia, koska swing-musiikkihan oli tämmöistä riffipitoista, niin niitä soitettiin. Sitten soitettiin tuttuja teemoja.
teemoja, jotka tuota, ja sitten aina väliin tuota sit tämmösiä soolon räpellyksiä. Ja muun muassa päästiin kerran lehtiin, kun soitettiin 23 minuuttia ulvovaa, rämisevää bugifugia, niin kuin lehdessä luki sattuvasti. Tämä maailman ennätys saavutettiin Ostrobotnian salissa yleisen kirotessa, ja tuota, mutta periksi ei annettu. Just niin. Että meininki oli hurja. Ensimmäinen julkinen jatskeikka oli itse asiassa koulussa. Jos ajatellaan, silloin Melakosken Eki ja allekirjoittaneet soittivat kaksisteen. Sweet Sue, Stardust ja Some Otis Days. Mm-hmm. Ja Sami Ahokas yritti raivoisesti... Koska tämä oli? Voi kun mä muistasin, mä olin toisella luokalla Norssissa. Se on täytynyt olla jo, siitä on julma aika, 30, olisiko joku 6 tai just. Mä en ole ihan varma, mutta oli toisella. Ja se johtui se, että me soitettiin Melakoskenekin kanssa kaksi, sitten johtui, että siitä sai palkkion. Ja se oli 50 markkaa ja 50 markkaa ei voi jakaa 3, niin jätettiin Sami pois. Siinä mikä katkeroitti sen mielen. Sitä paitsi niin ei olisi voinut tehdä siihen aikaan muuta kuin sanoa rämpsyn. Niin. Ei ollut valmistin. Ei, se olisi ollut ihan rämpsyn vaan. Ja tuota, no joka tapauksessa se vähän katkerotti mielensä, mutta elämä on tämmöistä. Me jaettiin sen Ekin kanssa sitten. Se oli ensimmäiset kerrat, kun mä ylipäätänsä, niin Melakosken Eki oli siirtynyt Norssiin. Tavattiin siellä. Ja palaute oli huimaava. Me tunsimme itsemme tähdiksi, koska yleisö taputti. Aha. Eikä kivittänyt. Niin. Sitten koulukeikat lisääntyi, koska kysymyksessä oli koulubändi. Ja rupesi tulemaan, että oli 3 kitaraa, basso ja trumpetti. Rumpuja ei ollut siihen, koska tuota ei ollut oikein semmoisia drumsareita, jotka olis tuota, mennyt eteenpäin siinä. Ja soitettiin vaan jatsmusiikki. Ei mitään muuta, ei ollut mitään. Me osattiin 2 tangoa, mutta ne useimmiten jäi soittamatta, koska ei se yleisö kaivannut mitään muuta. Se tykkäsi, että kun se on... Ja elävä musiikki oli luonnollisesti arvossaan, koska mitään muuta muotoa ei oikeastaan ollutkaan. Niin. Mm. Sä puhut nyt joistakin vuosista 38-39. Joo, silloin ennen sotia. Just ennen sotaa. Joo, koska ne oli kouluaikoina. Osasitte sitten muuten improvisoida tuohon aikaan? Osattiin, koska tuota, improvisointi oli siellä swing-musiikin alueella, niin sehän oli melodian koristelua. Niin. Ja sitten pysymistä niissä harmonioissa, jotka siinä oli, ja nehän oli aika yksinkertaisia loppujen lopuksi. Et kyllä se oli hyvin paljonkin improvisaation varaan rakennettua kaikki. Soitettiin teemat päihin. Ja kaikki väli oli sitten, eli pääosa asiasta oli improvisoituja soolonpätkiä. Joo. No, kävitte sitten tuota noin radiossa tai teittekö pikalevyjä? Tehtiin, yksi pikalevy tehtiin Kalevi Hartin aikana, mutta mulla ei ole aavistustakaan, missä se mahtaisi olla. Ketä siinä bändissä oli? Se oli Tiaisen Heikki, Sami Ahokas. Ilppo Aarnio, Kalevi ja Harri Krug. Ketäs muuta jääks muuta joku pois? Nyt kun mennään tuonne alas, niin kuunnellaan se vieläkin se nauha. Se saattaa olla, että se on juuri se sama. Voi hyvinkin sama, olla, joo. Että kun siitä on... sä kuulet sen nyt, mutta sitten ollaan jo 40-luvulla. Ollaan jo, ja sitten käytiin tuota sotahommat, ja jatkossa bändit oli sitten Olli Häme. Olli Hämeen kanssa mä soitin peräti 13 vuotta yhdessä. Joo, se on aika pitkä aika. Ja tuota, siitä on turha puhua sen enempää, koska se on ollut varmasti niin monessa yhteydessä täälläkin ollut. Se oli mielenkiintoista, ja se oli sikäli kiva bändi, että siellä oli riittävästi myöskin. Siellä oli musiikin historian tietoa,
Ja siellä oli myöskin tuommoista teoriatietoa, jota tarvittiin siinä vaiheessa, sitten kun aikanaan siirryttiin bebop-kauteen. Niin. Sitten mulla oli oma bändi ja sitten 73 se lopetettiin syksyllä 73, että mulla oli ilo sitten, niin 74 mä lopetin muutenkin tommoset bänditouhut ja tommoset, jotka liittyivät tommoseen vakinaisiin kokoonpanoihin ja sellaisiin. Keikat lopetettiin niin 74, että kun verovirasto vuonna 75 kysyi, että miksi täällä ei ole juhannuskeikkaa, niin mulla oli ilo vastata, että ei ole eikä tule. Se on loppunut teidän rahansaanti. Se oli yksi nautittavimpia hetkiä mun elämässäni, kun mä sanoin, että istuin saaren rannalla ja katsoin, kun aurinko nousi. Se oli herkku. Kerro nyt tässä vaiheessa siitä bebop-asiasta, kun se on nyt semmoinen, josta mä haluan kuulla kaikilta mahdollisilta tahoilta. Joo, bebop. Niin paljon kuin muistat ihan siitä, koska ensimmäisen kerran kuulit näiden uudistajien levyjä tai muuta. Uudistajien levyjä kuultiin jo aika aikaisessa vaiheessa siinä mielessä, että Olli Hämeellä oli silloin vielä big band. Ja me soitettiin noita Dizzyn bändin arreja, Things to Come, Grand Central, Get Away. Ja mitäs muuta meillä oli vielä? Meitä oli näitä Dizzyn, jossa oli jo selvästi pyrkimykset selviä näkyvissä. Mikä ja vuosi on nyt kyseessä sodan jälkeen? Sen täytyy olla joku tommonen 46-7. Just niin, joo. Ja sitten oli tämä, jo aikaisemmin mainittu, Leroy Wikström, jolla oli yhteydet, se oli Amerikan kansalainen ja silloin oli yhteydet Amerikoihin. Niin hänellä oli levyjä, joita me käytiin siellä Tehtaankadulla, hän asui siinä Tehtaankadulla oikein komeassa asunnossa. Ja Leroy Wikström käytiin kuuntelemassa erilaisia levyjä ja se, mikä sitten itse asiassa ensimmäinen kosketus oli sellainen, Charlie Shavers niminen trumpetisti, joka soitti Serenade to a Pair of Nylons. Tämmöinen teema. Ja tämähän nyt sitten kopsattiin siitä levyltä heti. Ja se oli sitten myöskin sellainen levy, että se oli, kun ennen oli näkkileipiä, ihan tämmöistä massaa, niin tämä oli muovia. Se oli nailon levy. Mutta 78. 78, joo, mutta nailon levy. Ja siinä oli kuva ja kaikki. Mä muistan sen, se oli arvokasta ja Olli oli hankkinut sitten tämän levyn itselleen jotakin tietä. Seuraava kuvio oli se, että tuli ruotsalaisia pikkubändisovituksia semmoiselle B-kokoonpanolle, jossa oli kolme fonia, trumpetti ja komppi. Ja niitä me katseltiin ja ihmeteltiin, että missä mennään ja mikä tässä nyt on sitten sellaista, joka on erilaista kuin ennen. Ja kun sitä selvitettiin ja katseltiin ympärille, niin me kyllä heti oivallettiin, että harmoniaa tässä on uutta. Että se tavanomainen tonaalisen musiikin perusharmonia, mikä oli olemassa, niin nyt se oli astunut pienen, eikä niin pienenkään, mutta reilun askeleen eteenpäin vastaamaan suurin piirtein sitä harmoniaa, mikä oli romanttisilla säveltäjillä, romanttisen ajan säveltäjillä konserttimusiikin puolella. Mutta mitään valtavan avansoitua se ei ollut. Mutta kuitenkin se soi mahdollisuuksia. Silloin muuten tultiin ensimmäisen kerran paremmin tietoiseksi myöskin tekijänoikeuksista ja niihin liittyvistä jiutsuista. Muun muassa se, että harmoniaa ei voinut suojata tekijänoikeudellisesti, jolloin koko bebop-jengi Amerikoissa, niin se
otti vanhat melodiat, evergreenit, ja rupesi nakertamaan niihin päälle uudet melodiat, jotka voitiin suojaa. Groovin High tyypillisenä, joka oli Whisperi. Ja sitten tuota How High the Moonista tuli monta versiota ja niin edespäin. Että tämä oli se lähtökohta. Ja ensimmäiseksi kun se tuli, bebop-kausi, niin me luultiin sitä pitkään, ja se olikin, sitä sanottiin rebop. Niin. Rebop. Ja siehtu mä olen sitä jälkeenpäin miettinyt, että minkä takia sitä sanottiin ennen rebop, mutta se johti tuota Lionel Hampton ja Cab Calloway. Kaikki ne Heibaba, Ribob ja kaikki tällaiset, jotka oli semmoista kaupallista, aika kaupallista swingiä, mutta siellä oli näitä vaikutteita. Ja sitten kun Hampton tuli Suomessa käymään, niin kaikki suuret trumpetistin nimet, Clifford Brown, Art Farmer ja kumppani, ne istui siellä Hamptonin rivissä ja nukku. Ja sieltä ne sitten läväytti, mitä pyydettiin, ja Hampton itse... Ja silloin oli Suomessa ensimmäisen kerran sähköbassa. Joo, sen mä muistan kyllä ihan. Pääsärki vielä kaksi päivää sen konsertin jälkeen, joka oli tuossa konservatorion salissa. Se oli uskomaton tilaisuus. Mitä kovempaa ne soitti, niin sitä kovempaa se basisti käänsi vaan hana. Ja se oli... Aluksi se tuntui aivan valtavalta. Joo, ja se oli vielä näin, että se oli niin kuin sylibasso. Että se oli sylibasso. Siis toisin sanoen sähkökitara. Joo. Ja mä muistan sen, mä olin Lasse Pihlajamaan kanssa siellä, mä vein hänet sinne, mä olin sen bändissä. Se ensin se meinasi pudota, niin kuin, että hän lähtee edeksi, mutta sitten se innostui tähän, varsinkin sen loppuriffin aikana, kun ne kiersi siellä. Joo, ne kiersi siellä ympäri salia. Ja siellä oli niin uskomaton meuha, että niin kuin mä sanoin, niin kaksi päivää särki päätä sen keikan jälkeen, mutta muuten hyvä. Ja svengassa se on tauti. Olihan se hirveä. Että siitä mä luulen, että niin kuin se Hampton ja Cab Calloway vaikutti siihen, että koska ne tulivat esille. Niin ne puhuu ribabista. Joo. Ja sitten rupesi tulemaan vähitellen levyjä, joita soitti tuota Charlie Parker, Dizzy, kumppani, koko se. Niin. Ja sitten tietysti Mingusta ja kaikkea, koko se porukka, jossa tuota tätä soitettiin. Sanotaan, se oli hyvinkin, mulla on semmoinen käsitys, että se oli Amerikoissakin semmoisen hyvin pienen joukon musiikki. Ruotsin kautta tuli paljon, koska ruotsalaiset tavan mukaan, niin siellähän niitä kävi. Niin, Suomeen se oli harvinaista. Kun sä olet trumpetisti ja olin. Olit. Niin. Niin silloin puhuttiin, että Roffe Eriksson olisi niin kuin omaksunut. Tai oli vähän semmoinen käsitys, että se on niin kuin pohjoisessa paras bebop-trumpetisti. Mä puhuin äsken Samin kanssa, niin se sanoi, että se oli täydellistä räpeltämistä, että ettei siitä mitään tullut. Mikä sun Kyllä siitä tuli. Juu, ei siinä mitään probleemaa. Roffe Eriksson oli hyvä trumpetisti. Siis se oli puhtaasti siis torvensoittajana. Joo, se oli ilman muuta. Joo, ja sitten kun sillä oli hyvä tekniikka ja kaikki, niin se oli Amerikassa soittamassa. Niin. Sehän liidas siellä. Ja kun se tuli Ruotsiin, niin se tietysti liidas ja liiditrumpetistina se oli parempi, mutta kyllä se kaikki, mitä täällä meillä Suomessa oli, niin pesi mennen tulle. Just niin. Tällainen muistikuva mullakin on, että ei se ollut huono. Ei. Ammattimies, ihan ammattimies. Joo. Sitten rupesi tulemaan sitten... Sanotaan niin kuin kaikki tämmöiset trumpetistit, niin kuin Dizzy ja sitten Roffe Eriksson muun muassa ja niin poispäin, niin ne oli hyviä instrumentalisteja. Joo. Sitten rupesi tulemaan huonompia instrumentalisteja, joilla oli itse asiassa enemmän sanottavaa, niin kuin Miles Davis. Just, joo. Joissa on niiden instrumentaalitason, kyvyn tason ero on mahtava. Joo. Ja sitten tuli tämmöisiä Chet Bakereita ja vastaavia, jotka tulisivat. Kaikkein huonoin.
tuisteli. Ja nyt mä oon jatkuvasti nähnyt näinäkin päivinä niin Jan Allan tuolla Ruotsissa, joka silloin siirtyi heti Chet Bakerin, sanoisinko, koulukuntaan ja tuhisteli. Se saattaa kivasti yhä edetä. Joo, joo, niin on. Se sanottavahan säilyy ansatsista niin. tai soittotavasta. Kato, siinä oli oikeastaan, sanotaan, suurin ero oli jakotavassa. Melodiat tietysti oli erilaisia, mutta ne olivat sitoutuneet harmoniaan aivan samalla lailla kuin swingkaudellakin. Siinä ei tapahtunut mitään muutosta, mutta jakotapa oli erilainen. Me puhutaan mielellään, niin kuin Ruotsissakin puhutaan, että svengaa, mutta jenkit ei tunne semmoista käsitettäkään ollenkaan. Jenkit tuntee vain groovin. Se on groovin, siis se on se sana, jolla tarkoitetaan jakotapaa. Ja se, kun ennen oli semmoinen punkteerattu swingjako, niin nyt ne oli tasa. Pala. Ja sitten ne olivat teknisesti hiton paljon vaikeampia. Niin. Sitten me tehtiin semmoista muun muassa Åken kanssa, että me laulettiin unisonossa aika hankalia teemoja. Semmoisia... Lemon Drop, se oli helppo, mutta sitten oli Ornithologit ja kaikki nämä. Teemat soitettiin unisonossa. Ja myöskin laulettiin. Unisono muuten tuli kummasti muotiin silloin kaikissa teemaesittämisessä. Ja sitten mä muistelen vaan sitä, sitten me tietysti, kun meidät leimattiin aika pitkälle, oli semmoinen mahtavat mokkamökissä tapahtuvat keskustelut. Bebop vastaan. Missä mokkamökki muuten oli? Mokkamökki oli Aleksanterin kadulla. Siinä nykyistä Elantoa vastapäätä olevassa talossa, johon tuli sitten Hildenin ravintola sinne toiseen kerrokseen. Siinä mokkamökissä käytiin mahtavia keskusteluja, jossa oli lähinnä vanha Dixielan tyyppinen musiikki ja sitten kaikki muu. Mutta se leimautui sitten eniten siihen, että se oli bebop-joukko ja sitten tämmöinen Dixieland-maailman muusikot. No eihän me tietysti päästy minkään maanosan sopimukseen asioista. Kaikki tiesivät paremmin kaiken, niin kuin tapa oli. Kiitos muuten, niin, että unohda, niin ketkä oli bebop-musiikin nimiä silloin? No kun bebop-musiikissa paitsi sitten Ollin bändi, joka leimattiin, niin ennen kuin sitten se oli Otsi Heinonen. Sitten oli mä muistan, että siihen yritti kovasti Rikbergin Lasse. Ja nämä on näitä trumpetisteja. Ketäs mä vielä sanoisin, jotka oli tyypillisesti niin kuin leimautuneet. Oliko tämä Wikström silloin enää kuviossa? Leroy? Leroy oli. Entäs Valto Laitinen? Valto ei oikeastaan. Valto oli semmoinen, se oli tavattoman musikaalisia, kivoja harmonioita ja kaikkea, mutta se ei ollut. Valto on luonteeltaan semmoinen medium. Niin. Eli et se ei koskaan rävähtänyt. Ei, se ei rävähtänyt minnekään suuntaan. Et siinä varmasti se luonteen ominaisuus oli leimaa antavana. Granholmin Åke oli kovasti mukana siinä. Ja Sami tietysti. Sami on enemmän ollut aina swing-tyylisen. Niin. Se ei ole koskaan mennyt siis. Sami on aina tykännyt soittaa riffejä. Niin on, joo. Se oli paljolti Samin elämää, tämmöinen riff-tyyppinen. Entäs Stenberg? Stenbergin Antero ja sitten rupesi tulemaan sieltä sitten Stenbergin Antero jo ja sitten Pirtin Heimon Antti. Oliko Lindemann? Osella oli semmoinen tapa, kun se oli keikallakin, niin se soitti aina jollekin pianokonsettojen alkuosia. Niin. Ja sitten pojat sanoivat, että jatka vaan, mutta eihän se osannutkaan kuin sen alun.
Meillä on kaikilla tommosia omalaatuisia komeita mykistä. Kaikki osaamalla monta pienokosettoa alkuun, mutta jatkoa meni. Ja mä en tiedä mihinkään. Ose soitti lähinnä baareissa ja sitten siitä tuli kai sävellyksen opettaja tuolla. Entäs Nisse Westerholm? Westerholmin Nisse oli swing-pianisti, joka oli tuota... Mä muistan aina Nissen siitä Borsasta. Sillä oli Hesan levein bresa, niin kuin sanottiin. Sellainen Borsa, joka oli hattu, joka oli mahtavan leveä. Sitten sillä oli paita, joka oli niin sanottu kääntöpaita. Että aamulla se aina päätti, kumman puolen se siitä valkoisesta paidasta ottaa käyttöönsä. Ja sitten meillä oli semmoinen selkeä viiva, oli ruotsinkieliset ja oli suomenkieliset. Aha. Jengit. Joo. Ja tuota, ruotsinkielisellä puolella oli Furmannit tai Vuormaa ja sitten Sal Furman, joka soitti trumpettia. Joo. Ja sitten siellä oli myöskin Leroy Wikströmit, Lindströmin ekit. Joo. Ja niin poispäin. Ja nehän soitti mielenkiintoista. Sitten oli, mikä? Boris Levasti-niminen kitaristi. Se teki minua ainakin aikoinaan melkoisen vaikutuksen. Mikä tyylinen kaveri se oli? Se oli swing-kaveri kyllä, mutta sillä oli hyvin tommonen, kuinka mä sanoisin, soitti tyylikkäästi. Tavattoman tyylinen. Sitten oli Sundgrenin Böke. Ja ketäs siinä oli vielä? Nämähän oli ne näkyvimmät hahmot. Mutta siinä oli kuitenkin selvä raja oli suomenkielisten ja ruotsinkielisten välillä. Ne jotka sitten oli tietysti Häkä, Katsia. Mutta me tehtiin myöskin kyllä yhdessä. Meillä oli yhdessä vaiheessa semmoinen bändi, missä oli Kähkösen Leku ja Häkä, Katsia. Ja vielä mä muistan, kun me harjoiteltiin Svenska Kvinnoförbundetin huoneistossa, joka oli Häkän sen levybar Shebarin yläpuolella. Ajaa, Uudenmaan kadulla. Joo. Ja tuota, se oli ihan mielenkiintoista. Silloin oli kaiken näköisiä yrittämisiä, joissa tuota, kuitenkin oli tavaton innostus sinne modernimpaan päin. Ja sitä modernimpaa musiikkia soitettiin kaikilla keikoilla. Joo. Ei juuri pari tangoa soitettiin, joo, paitsi Laitilassa, jossa Paini seura ilmoitti, että tästä lähtien tuleekin vaan pelkkää tangoa. Oli sen verran isoja kavereita, joo, että oli joustavampaa joustaa. Mites tuota, kun Olli Hämeen bändi oli tämmönen, satutko näkemään tämän C-liikin, sen Woody Allenin leffan, jossa... Jossa se oli semmoinen kameleontti, niin Olli Hämeen bändihän oli semmoinen, että se muuntui aina niin kuin tilanteen mukaan. Siitä tuli Searing bändi, kun sä jäit veksi siitä. Ja... Ei, kun mä olin mukana, mä lopetin trumpetin soittaa. Niin, se rupesi soittaa vibraa ja sitten te soititte Maligan, jolloin Eki oli pois vähän aikaa vaan. Ja... Ei se ollut muuta kuin oikeastaan... Mä tarkoitan vaan, että tuota, te pudotitte vaan siksi ajaksi, kun joo, me soitettiin, yleensä pyrittiin sitten löytämään niitä tyylejä, jotka sillä hetkellä oli muodissa. Sanotaan, niin kuin jos joku sharing, kun meillä oli kokoonpano valmiina, niin totta kai me käytettiin. Mutta silloin oli myöskin yksi hiton hyvä ruotsalainen bändi, se oli Putte Wickmanin sekstetti, jossa soitti Reinhold Svensson pianoa ja Bosse Karlström vibraa ja ketä siinä oli vielä, Putte ja sitten. Muistan aina Hysiksen arvostelun siitä Karlströmestä, että nen ivriga gutta-perkka kuppel. Joo, ei se oli tavattoman hyvä, mutta se perustui niin tavattoman myöskin fiksuihin sovituksiin. Me käytiin sitä Ruotsissakin kuuntelemassa, että tommosta. Ja sittenhän me tietysti tehtiin kaikki arrit
mitä vaan oli, niin tehtiin itse. Joo, joo. Se oli ihan niin kuin itsestään selvä asia. Se bändin arreja vai sun vai eksin vai? Kuule, ne oli kaikki. Ne oli yleensä, suurin osa niistä oli semmoisia head arrangementteja, jotka tehtiin koko bändin kanssa. Mutta sitten oli myöskin, Olli kirjoitteli paljon ja niistä me muuteltiin. Niin. Kaiken näköisiä. Ja sitten mä en niin paljon kirjoitellut siihen aikaan. Mä rupesin sitten vasta myöhemmin tekemään sekä sävellys- että sovitustyötä. Ollihan, Ollin oma mieltymys kohdistui tähän tämmöiseen West Coastiin ja semmoiseen progressiiviseen Kentonin tyyliin. Meillä oli Kenton bändi, joka soitti Kentonin arreja 9 kaverilla. Ja tuota, siinä oli trumpetti, sitten toi Tarkkasen Ahti soitti alttoa, sitten oli tenori, kuka soitti tenori? Mä en muista. Sitten oli Lakmanin Gusi, joka soitti basvanaa. Sitten siellä oli Käyrätorvessa yksi Olli, joka sitten oli Turun kaupunginorkesterin soolokornisti. Ja niillä kokoonpanoilla soitettiin Kentonin biisejä ja ne oli aika fiksusti tehtyjä arreja, vaikka nekin olisi aika suurelta osin tuommoisia yhdessä tehtyjä, mutta ne oli jo nuotteina. Et niissä oli kokonaisuutena, että ne oli aina samanlaisia. Sä olit kovilla, koska alimpia ääniä oli 2-C. Juu. Kato, siihen se meni koville jo silloin heti, kun Big Bandissa ruvettiin soittamaan disinarreja. Mä oon monet kerrat kuule istunut kotimatkalla, kun käveltiin kotiin, niin kun ei ollut taksirahaa, niin istunut rappusilla ja vetänyt henkeä, soitettiin niin korkealta ja prässättiin jatkuvasti. Taito ei riittänyt oikeastaan niihin korkeuksiin, mutta niitä kuitenkin soitettiin. Oli pakko soittaa, jos ei edes pysynyt kuviossa. Sitten ilmeisesti trumpetisti on aina vähän hullu, että se menee yrittämään semmoistakin. Se kuuluu kai siihen ammatin valintaan, että näin siinä käy. Ne oli kovia aikoja. Sitten kun päästiin pikkubändeihin, niin hetihän se muuttui. Niin. No eihän siellä ollut pakko kiskoa sieltä, kun isossa bändissä oli kiskottava. Ei siinä ollut mitään. Mä menisin pikkusen taaksepäin, kun sä mainitsit ne B-arrit. Mä soitin siellä Landella silloin samanlaisessa kokoonpanossa. Silloin oli semmoisia kuin Blue Blanket ja Fate ja ne oli myöskin, ne päätty sinne taivaan korkeuksiin. Joo, ne oli korkealla, koska ne oli vaikeita soittaa, siis kun sielläkin tietysti oltiin aika pimennossa siellä kauhalla, niin ne oli hirmu vaikeita jakaa, ja näin jälkeenpäin ajatellen, niin ne jaettiin todennäköisesti, kun ei ollut esikuvaa levyltä. Niin ne jaettiin todennäköisesti aika kornisti. Joo, useimmat jako swing-tyylisesti jatkuvasti vaikka se just se groovin, se tapa soittaa, niin se oli tullut näiden. Meillä oli levyjä, joita me päästiin kuulemaan. Sitten joissakin harvoissa tilanteissa radio soitti jotakin. Mutta ylipäätänsä niin radiosta ei saanut mitään. Suomen radio on ollut aina jarru. Niin ei se aina enää ole, ei se enää nyt ole. Niin mä en ole enää nyt vuosikausia enää viittinyt edes. Silloinhan tuli tämä Diggers-ryhmä, jossa tämä Landeen pääsi soittamaan niitä jatsista viivoppia. Siellä tuli jotain semmoista. Mutta ne oli siis niin pieni murto-osa koko ohjelmasta. Okei, no se sanoisit vielä sitten semmoista. Sitten mä tässä luin yhden syntymäpäivähaastattelun, niin jossa Viitamäen Kalevi, sillä on kyllä pikkusen väärä käsitys siitä bebopin tuomisesta tänne maahan, että ne oli kyllä siihen vaiheessa, kun mekin mentiin sitten Hämeenlinnan soittamaan, ne oli vielä ulkona kuin lumiukot näistä hommista. Mikä ei merkitse sitäkään, ettei ne olisi soittanut ihan kivasti. Mutta ne oli niiden omia, ja ne oli tämmöisiä, oliko ne tehty sitten ilmeisesti head arrangementteja, mutta niissä oli paljon ideoita ja hyviä sovitusideoita ja noin bändinä kokonaisuutena. Mutta ei se mitään bebop, se oli swing kautta.
ja pysyikin. Ja tuota, se kesti vähän tavattoman kauan ennen kuin päästiin. Itse asiassa koko bebopin idea, niin sehän kohdistui harmoniaan. Joo. Ja sitä pidettiin, että nyt on kevyt musiikki keksinyt jotakin oikein uutta ja säheltävää ja hienoa, mutta eihän se ollut vielä tullut 1900-luvulla, jos katsotaan musiikin historiaa ja mitä siellä oli jo harmonian kanssa tapahtunut. Myöhemmässä vaiheessa sitten, kun yritettiin, oli friitä, niin ei sekään ollut oikein friitä. Se ei ollut sitä vastaavaa, mikä konseptimusiikissa tapahtui sarjallisuuden ja aleatorisuuden. Niin. Ei ne ollut samoja, ne ei ollut veljiä keskenään. Joo. Vaan ne oli, koska yleensä tuommoinen improvisoiminen niin tonaalisessa maailmassa, niin se vie helposti kuitenkin tonaalisiin keskipisteisiin. Joo, kyllä. Se vaan vie. Se vie, joo. Jos sattuu olemaan soittaja musikaalinen vielä. Niin. Ja tuota, näähän tuli, mutta bebop kuitenkin toi aikamoisen askeleen sitä harmoniaa eteenpäin. Se oli sen suuri ansio. Ja myöskin se, että tuli yhä teknisesti osaavampia soittajia. Joo. Koska se vaatti tietyn teknillisen tason ennen kuin pääsi edes yrittämään sitä. Joo. Sami just sanoi, että Sami Ahokas, että heidänkin eteensä kannettiin kyllä nuotteja, mutta niitä ei pystynyt soittamaan. Joo. Niitä oli pakko oikoa. Ja näin se koko sen teemallinen idea bebopista jäi Suomeen tulematta, koska niitä ei pystytty kunnolla soittamaan niin, silloin alkuvaiheessa. Joo, alkuvaiheessa se oli varsinkin niin, koska silloin ei oikeastaan ymmärretty. Kuultiin vaan hirveästi kaiken näköistä mitä tää on? Mitä niin, tää on? Joo. Ja sitten vasta kun oivallettiin, että jaha, se on tuolla harmonian puolella ja teema on sitten rakennettu siihen, että se passaa tämän harmonian kanssa ja pistetty ikään kuin tupla tempoa vielä. Niin, joo. Niin se otti useimmiten teknisesti kiinni. Joo. Siitä se oli se kaikkein vaikein. No olet sä sitä mieltä, että jos ollaan ihan niin kuin raave, ei koskaan päässytkään Suomeen? Ei se sillä lailla päässyt, että se olisi muodostanut jonkun valtavirran täällä. Niin. Ei se sillä lailla, mutta kyllä sitä muutama bändi esitti silloisissa. Kato, silloin oli paljon tommosia konserttitilaisuuksia ja sellaisia, missä oli erilaisia bändejä. Joo. Niin kyllä siellä aina löytyi joku semmoinen, joka oli tämmöinen bebop-tyyppinen bändi. Joo. Joskin valtaosa oli semmoisia, jotka soittivat vanhoja evergreen-teemoja ja riffityyppisiä. Joo. Tai sitten oli puhdasta tanssimusiikkia, jotakin sharingia, johon kuului improvisatorisia jaksoja. Jaksoja väliin. Ei se sillä lailla tullut, koska voi sanoa, että täällä ei ollut jatskaa millään lailla niin. Erityisesti esillä, koska sille ei löytynyt mitään paikkaa, missä se olisi voinut niin kuin elää ja kehittyä oikein voimallisesti. Joo, sen takiahan siitä tulikin tanssiorkesterijatsia. Niin. Joo. Eli toisin sanoen ne bändit soitti sen ensimmäisen tunnin omaa musaansa ja sitten tuli likat sanomaan, että sedat soittakaa valssia ja siitä se lähti. Joo, kato, koska tilannehan meni siihen, että kevyen musiikin täytyy aina elää sillä tuotteella. Joo. Ja jos se oli sellaista, josta ei toiset halunnut kuunnella, niin se oli goodbye forever. Joo, kaikki bohemithan kuoli viinaan sitten. Niin. Yritti soittaa vain oman mielensä mukaan, niin eihän ne kestänyt sitä. Heinosen Otsi lopetti. Joo, mä muistan, että se teki Otsilla oli paljon, koska Otsi oli sen tyyppinen kaveri, joka oli sehän on tietyllä tavalla älykkö oli aina, niin se oli hyvin perusteellisesti perehtynyt harmo. Sillähän se bravours ja soitti sitten sen laatuista musiikkia, joka perustui siihen. Mä tykkäsin siitä Otsin soittamisesta. Joo, se oli se on sen periaatteen ihminen. Joo, aika voimakkaasti. Mä oon nyt yrittänyt metsästää häntä, niin että missä se kulkee, mutta en ole vielä... Olisikohan Espanjan käänteessä?
Jaha, mulla on semmoinen mielikuva, että otsi karisti maan pölyt. Siitähän tuli aikamoinen tämmöinen talouspuolen ekspertti. Joo, kyllä. Jo. Ja erityisesti niinä aikoina, jolloin tehtiin tätä kasinotaloutta, niin otsi oli hyvin. Joo, mä näin. Koitan saada sen kiinni, koska sillä olisi... Olisi sillä varmasti kerrottava. No sitten vaan mennään tästä yhtä putkea. Tämä tuli nyt tämä viivop-asia ehkä sillä tavalla käsitellyksi, että jos sulla on jotain näistä 6-9... No päätiksi mulle tarkoitettiin lakimiehen ammattia, mutta sitten sivutoimet veivät itse asiassa, mikä merkitsi sitä, että mä ajauduin kaikkeen mahdolliseen tämmöiseen järjestökenttään. Kiitos opintojeni ja se, että mä en ottanut mitään hyötyä itselleni, niin mä ajauduin sinne vaan. Niin. Ja mähän olin sitten paljon, mä olin kaikessa mitä teostossa ja yleensä esekit ja kaikki. Mä oon ollut perustamassa näitä ja niin poispäin. Ja jatsin osuus pääammatissa, siitä voisi sanoa niin, että pääammatissa se ei voinut olla, mutta ja mikä oli muusikkona, mä olin kyllä. Siis ainahan kaveri, joka on lähtenyt jatsmaailmasta, niin sen jokaisessa työssä ne elementit. Se ei voi lähteä siitä, että se on kuollutta mekaanista. Ja mä tein sävellystyötä aika paljon ja sovitustyötä sitten, ja kun mä tietysti siihen aikaan, kun mä hurahdin bebopin puolelle, niin mä tietysti hurahdin myöskin, että mä oon aina pitänyt lukea teoriakirjoja kaikkia, niin sarjallinen musiikki. Mä kirjoitin sarjallista musiikkia big bandille, jota ei ymmärtänyt bändi eikä tuottajat eikä myöskään kukaan mukaan, mutta on yksi ainoastaan, yksi on levyllä, se on semmoinen kuin From 1 to 12, semmoinen big band teos, joka on kirjoitettu sarjallista. No sarjallinen musiikki itse asiassa on kulkenut päähänsä, ei siellä ole enää mitään ammennettavaa, siinä mielessä voit sitä käyttää johonkin tiettyyn. Mitä tuli sitten opettamiseen, niin mähän olin toistakymmentä vuotta tuolla Oulunkylän Jazzpop-opistossa teoriaa opettamassa ja sitten erilaisissa tanssimusiikkipäivillä esekin kursseja mä vedin ja niin poispäin. Et mä oon aika paljon opettanut nimenomaan teoriapuolta. Alussa oli kaikkia tanssimuusikkopäivä, missä mä torven soittoa opetin ja niin poispäin, mutta ne on erilaisia. Sitten koko elämä ihan 60-luvusta lähtien, silloin kun TV tuli, niin siellähän sitä vietettiin erilaisia, tehtiin valtavia sarjoja, tommosia, jossa oli kuoromusiikkia ja erilaisia launoja. Se on ollut niin kuin, jos haluaa sanoa, että jotakin päätyötä, niin se oli päätyö. Keikat oli sitten sivutyö. Joo. Et niillä käytiin ja levytyksiä on itse asiassa aika mahtava määrä erilaisissa yhteyksissä, samoin kuin on paljon tuommoisia TV-showta ja kaikki, jotka on ollut täynnä mun tekemään musiikkia. Sitten filmejä on tullut tehtyä 6-7 kappaletta. Joo. Kansainvälisiä esiintymisiä ei, koska ei tästä kukaan lähtenyt koskaan minne. Ei ollut edes semmoista rakosta. Joku pääsi soittamaan Ruotsiin, mutta se oli käymistä vaan. Ja se oli useimmiten suomalaisille, niin. Joten so what. Joo. Sitten festivaalikeikkoja ei siihen aikaan ollut, jollei nyt pidetä juhannusta. Oli ainoa festivaali. Käytiin keikalla, ympäri maata käytiin keikalla, mutta varsinaisia tämmöisiä, niin kuin nyt käsitetään festivaalit, niin semmoisia ei edes ollut. Joo. Sitten
jazzmuusikko siihen aikaan, jos ajatellaan yhteiskunnallista jazz, niin se oli märkäpaise Suomi-äidin jalossa takapuolessa. Ei sillä ollut mitään, se ei saanut mitään apuja eikä mitään. Ja palkat ja palkkiot riippu siitä, että esimerkiksi semmoinen, kun jokaiselta soittajaltahan lähtee sivutuotteena laulua ihan samalla lailla kuin jostakin paperihiokitehdasta tulee viinaa sivutuotteena, niin kun oivalsin lähteä laulamaan, niin rahaa rupesi tulemaan. Joo. Vaikka se osaamampi puoli oli hiljaa, niin kuitenkin se, kun toistelee sanoja ja niin poispäin, mikä oli tietysti soittajalle itsestäänselvyys, niin se toi aivan toisen luokan palkkiota. Sitten mitä tulee yleisön suhtautumisesta, niin ei yleisö tiennyt, että se oli jatsia. Se oli kuuluisa orkesteri Helsingistä. Nehän oli aina mainoksissa. Joo. Ja sitten kun soitettiin kaiken näköistä musaa, niin kun ei ollut levyjä, ei jatkuvasti päälle pakkaavaa radio YM soittoa, niin elävä musiikki, niin ne koko paikka, kun se niin kuin imi. Aivan. Eli että se suhtautuminen oli hyvä. Joo. Mutta sitten kun suoritettiin tämmöinen, mä muistan silloin, olisiko se ollut 60-70-luvulla, niin suoritettiin tämmöinen yleinen ammattien arvostus, tutkimus. Niin muusikko oli just ennen kadunlakasia. Se oli siis ihan siellä pohjimmassa ja se oli muusikko noin yleisesti katsoen, in general. Sitten järjestäjät tykkäs siitä, että ne bändit, jotka toi paljon väkeä, ne oli hyviä bändejä. Joo. Ja meillä oli se ero, kun me oltiin Britan kanssa kaksisteen, niin meillä oli levyjä ja meillä oli TV:tä, joka merkitsi sitä, että keikkaa riitti sitten. Joo. Niin kauan, kun oli suosittu. Niin. Sitten kun suosio rupesi laskemaan, niin keikat rapisi sen mukaan. Joo. Se on mikä on kai aika luonnollinen. Ja muusikkojen ja jatsin suhde yhteiskuntaan, niin sehän on aina ollut sillä lailla, että konserttimusiikki, se puoli on ollut tavattoman arvostettu. Vasta nyt on rupenut näkemään arvostuksen ripauksia myöskin tälle kevyemmälle puolelle, jonka on huom aina täytynyt elää omalla työnsä tuloksella. Vakavan musiikin puolella on aina ollut tämmöinen arvostus, ja siellä on paljon syytäkin arvostaa monia asioita, mutta se on kuitenkin ollut aina tekohengityksen varassa. Heti kun yhteiskunta ottaa pois rahansa, niin se loppuu siihen kuin seinä. Apurahat ja muu tuki tuli itse asiassa, kun me oivallettiin, että meidän täytyy perustaa A-Gramexit, meidän täytyy perustaa ESEKit, AVEKit, kaikki tällaiset. Joo. Näitä mä olen kaikkia ollut perustamassa mukana. Joo. Ja niissähän on ollut muitakin intressiryhmiä kuin kevyt musiikki. Mä muistan siihen aikaan, kun mä tulin teoston johtokuntaan ja teoston piiriin tekemään duunia, niin kevyt musiikki oli ihan pellehomma. Mutta se oli aika erikoinen se pöytä, kun siinä se istuttiin, koska sanoisinko niin kuin yleinen yhteiskunnallinen tietoisuus, erikoisalojen alla, juridiikan tuntemus ja kaikki tämmöinen, se on kevyen musiikin puoli. Niin se oli muusikkojen liitossakin. Niin. Ne kaverit, jotka istuivat siellä siltä, niin toiset oli soittajia. Joo. Mutta näillä oli sitten, useimmilla oli yliopisto. Loppututkinnot ja niin poispäin. Niin kevyt musiikki on aina ollut siinä, että sen takia se on pystynyt sitten tekemään itse itselleen tuen, niin, joka on tapahtunut näiden organisaatioiden kautta. Sitten mulla on semmoinen käsitys, että jazzmusiikki on yhä enemmän ja enemmän semmoista musiikkia, joka on irrottautunut
iskelmästä. Iskelmä ja kaikki siihen, niin se on nyt siinä asemassa, kun ennen oli muun muassa jatsi. Joo. Nyt se rupeaa lähestymään jatsmusiikki yhä enemmän tuota modernia konseptimusiikkia. Joo. Tulematta kuitenkaan koskaan sille todelliseksi kilpailijaksi. Niin. Johtuen siitä, että sen täytyy yhä edelleenkin elää. Kannattaa itse. Niin, sen täytyy olla sellaista, jonka suuri yleisö hyväksyy ja haluaa, että sitä on olemassa. Ja nyt kun on konsertteja ja festivaaleja, niin niitä tullaan aina järjestämään. Ja niissäkin kuitenkin tämä niin sanottu kevyt musiikki lainausmerkeissä, niin se tulee olemaan aina pikkusen lapsipuolen asemassa. Nyt on jatsliitot. Joo. On paljon semmoisia organisaatioita, jotka ovat ottaneet elämäntehtäväkseen hoitaa tätä, ja se on hito hyvä. Mm. Mutta ne kärsivät jatkuvasta rahapulasta. Aivan, mä tiedän sen täällä arkistossa. Niin, no se on varmasti tiedossa, että mistään ei tahdo löytyä, kun sitä vastoin. Esimerkiksi niinkin yksinkertainen asia, kun ottaa, että jos ajatellaan, että kirjoitetaan yksi ooppera, kun se kirjoitetaan puhtaaksi temmoiksi, niin siinä on koko tuota kevyen musiikin tuki monen vuoden osalta. Niin. Ja Suomessa on näitä oopperoita ja muita vastaavia kirjoitettu. Sinänsä ihan hyvä asia, mutta niissä pitäisi olla, sanoisinko haarukan pitäisi olla vähän kapea. Joo, kyllä. Se on liian tuota laaja se päissä. Palkkojen kehityksestä on vaikea sanoa, koska palkathan on semmoinen asia, että jos on populaari bändi ja niin poispäin, niin se ilmoittaa hintansa. Joo. Ja kun sanotaan joku Arja Korisevat kumppanit, niin ne ilmoittaa hintansa. Kyllä. Mitenkä ne sitten jakaa keskenään, niin toisen juttu, joo. En mä muista, me jaettiin tasan se. Niin. Ja sitten oli 5% tommoseen, mä sain 5% enemmän kuin muut, koska mä hoidin nämä mainokset sun muut ja tein sopimukset. Joo. Eli että kaikki sai niin Britta kuin muutkin, niin kaikki sai saman hinnan. Se oli 5-60 keikasta siihen aikaan. näin oli. Ja sitten kun Jalman sivuun sinne ja sanoi, kun se saa vähän enemmän kuin toiset. Joo. Merkitty tähän kirjaan sitten, kirjoitettiin sivussa. Joo. Se oli reilu. Ja sitten jatsin ja muusikon yhteiskunnallisen aseman ei se ole varsin mun mielestä muuttunut millään lailla ratkaisevasti. Ei sillä ole sellaista yhteiskunnallista asemaa, että herra jatsdoktor kuutentaa pohjalta. Ei siellä, ei ole ainakaan Suomessa, mä olen nähnyt missään. Se on, ja sitten täällä on mielenkiintoinen tämä sun 9.5, omat tulevaisuuden suunnitelmat. Silloin kun kaveri täyttää 70, niin se alkaa olla, tulevaisuus on niin kuin aika takana. Mutta mä teen jatkuvasti, mä teen teoriaa, musiikin teoriaa. Kiitos, mä jatkuvasti kirjoitan. Vastaanottaa juuri sellaisen. Mä jatkuvasti kirjoitan big bandeille tällä hetkellä. Ja mille kokoonpanolle hyvänsä. Ja mä olen alusta asti ollut näitä tietokonekäyttäjiä. Siitä asti 10 vuotta sitten, kun mä aloitin, mulla oli ensimmäiset tietokoneet. Mä olin heti mukana. Niin. Ja mä yhä edelleenkin teen niiden ja kehitän niitä vehkeitä. Että mä en ole nähnyt vielä yhtään.